Tervetuloa seuraamaan verkkoluentoa, jonka aiheena on kestävän ympäristörakentamisen toimintamalli, teema 1, vesiolosuhteiden vaaliminen. Aiheesta luennoi maisema-arkkitehti Emilia Vekman. Tämä verkkoluento on osa Viherympäristöliitto ry:n KESY-verkkoluentosarjaa, jossa tarkastellaan kestävää ympäristörakentamista eri näkökulmista. Tässä luennossa kerrotaan tiivistetysti, mikä on kestävän ympäristörakentamisen toimintamalli. Esitellään KESY-toimintaperiaatteiden teemat otsikkotasolla. Esitellään vesiolosuhteiden vaalimiseen liittyvät yleiset toimintaperiaatteet. Esitellään yksi toimintaperiaate tarkemmalla tasolla. Tämän luennon lisäksi on olemassa KESY-toimintamallia esittelevä luento sekä erilliset luennot muissa toimintaperiaateteemoista. Tähän luentosarjaan liittyvät myös Hanna Tajakan luennot muun muassa KESY-työkaluista. Mitä tarkoitetaan kestävällä ympäristörakentamisella? Kestävän ympäristörakentamisen tarkoituksena on hallinnoida, suunnitella, rakentaa ja kunnossa pitää ympäristöä siten, että vältetään, lievennetään tai estetään rakentamisen haitallisia vaikutuksia. Aluksi lyhyesti siitä, mikä kestävän ympäristörakentamisen toimintamalli on. Se on tavoiteohjelma, joka määrittää kestävän kehityksen mukaiset suomalaisiin olosuhteisiin soveltuvat toimintaperiaatteet, toimenpiteet ja käytännönläheiset ohjeet ympäristörakentamishankkeen tilaamiselle, suunnittelulle, rakentamiselle ja kunnossapidolle. KESY-toimintamalli osoittaa toimintasuunnan. Se vastaa kestävän kehityksen yleisiin tavoitteisiin soveltaen niitä viheralalle. Malli antaa vaihtoehtoisia toimintaohjeita ja tarkastelee viheralan prosessia kokonaisvaltaisesti. Kestävän ympäristörakentamisen toimintamalli asettaa tavoitteet, mutta se ei ole velvoittava tai pakottava ohjeisto. Toimintaperiaatteet on ryhmitelty 5 teemaan. Tässä luennossa esitellään tarkemmin teema 1, toimintaperiaatteet paikan vesiolosuhteiden vaalimiseen, mutta käydään nyt lyhyesti läpi kaikki teemat. Kestävässä ympäristörakentamisessa keskeisen tekijän muodostaa paikka ja sen asettamat lähtökohdat, vesiolot sekä maaperän ja kasvillisuuden ominaisuudet. Nämä muodostavat omat teemakokonaisuutensa. Rakentamisessa käytettävien raaka-aineiden, materiaalien ja tuotteiden ja niiden tuotanto, valinta ja kierrättäminen on yksi keskeinen kriteeriteema. 2 viimeistä teemaa keskittyvät hyvinvointiin, niin ihmisten kuin ympäristönkin. Energiasäästöön, ilmanlaadun ja ympäristön suojelemiseen sekä ihmisen terveyden ja hyvinvoinnin näkökohtiin. Kutakin teemaa tarkastellaan mallissa tarkemmin muutaman eri näkökulman avulla. Niiden yhteydessä esitellään tarkemmat tavoitteet ja toimintaperiaatteet, joilla kestävän kehityksen mukainen toimintatapa on mahdollista saavuttaa. Toimintaperiaatteiden kirjaamisessa on huomioitu hankkeen eri vaiheet, tilaaminen, suunnittelu, rakentaminen ja kunnossapito. Miksi vesiolosuhteiden vaaliminen ja esimerkiksi veden säästäminen on tärkeää? Meri, järvet, lammet, joet, kosteikot ja muut vesistöt rantoinen, paikalla seisovine tai virtavine vesineen tarjoavat vaihtelevia ainutlaatuisia elinympäristöjä kasvillisuudelle ja eliöille. Vesiluonnon rikkaus varmistaa muun muassa runsaat kala- ja rapusaaliit sekä toimivan ravinnekierron puhumattakaan vesiluonnon tarjoamasta virkistysarvosta ihmisille. Vesistöjä ja niissä olevien ekosysteemien säilymistä ohjataan lainsäädännön kautta. Muun muassa luonnonsuojelulaki suojaa tiettyjä vesiekosysteemiin kuuluvia luontotyyppejä, kuten merenrantaniittyjä. Vesilaki säätelee vesistöjen kunnostustoimia ja ympäristönsuojelulaki ohjaa yleisesti vesien, maaperän ja ilmansuojelua. Maailman vesitilanne heikkenee jatkuvasti saastumisen ja ilmastonmuutoksen seurauksena. Myös väestönkasvu, kaupungistuminen ja teollisuuden nopea kasvu lisäävät rajallisten vesivarojen kysyntää ja asettavat haasteita veden riittävyydelle. Viimeisen 50 vuoden aikana veden kulutus on lähes kaksinkertaistunut. Veden kulutusta on syytä seurata ja vähentää, sillä se on raaka-aineena arvokas. Vaikka Suomessa on paljon makeaveden varantoja, on vettä silti syytä käyttää säästeliäästi. Raakaveden hankintaan, puhdistukseen ja pumppaukseen sekä jätevesien käsittelyyn kuluu runsaasti energiaa ja puhdistuskemikaaleja. Vesioloihin liittyvät toimintaperiaatteet kannustavat turvaamaan paikan vesiekosysteemipalvelut. Ne ohjaavat rakentamisen sijoittamista siten, että esimerkiksi tulva-alueiden ekologiset toiminnot ja herkkien vesiekosysteemien toiminta turvataan. Ne ohjeistavat lisäksi
vesiekosysteemien kunnostusta ja hulevesien hallintaa. Lisäksi tavoitteeksi on asetettu talousveden kulutuksen vähentäminen. Paikan lähtökohtiin liittyvät toimintaperiaatteet nostavat esiin olemassa olevien olosuhteiden kartoittamisen merkityksen ja suunnitteluratkaisut sekä rakentamisen ja kunnossapidon niiden pohjalta. Erilaisten suojavyöhykkeiden määrittäminen ja haittojen ja häiriötekijöiden vähentäminen edellyttävät uusien tavoitteiden asettamista myös rakentamisen ja kunnossapidon aikana. Keskeisiä toimia ovat lisäksi rakennustyömaan esisuunnittelu ja suojausten huolehtiminen sekä kunnossapitosuunnitelmien kehittäminen kestävän kehityksen mukaisiksi. Rakentamisessa ja kunnossapidossa toimenpiteiden tavoitteena on muun muassa luonnonmukaisuus ja niiden kautta monimuotoisuuden ja luonnon elinympäristöjen lisääminen. Lähtökohtaisesti maankäyttö tulisi ohjata alueille, joilla rakentaminen ei haittaa vesiekosysteemien toimintaa, esimerkiksi estämällä sen luontaista kulkua ja vedenkiertoa tai lisäämällä sen ravinne-, kiintoaines- tai haitta-ainekuormitusta. Asia pitää huomioida jo kaavoitusvaiheessa, mutta myös tonttikohtaisessa suunnittelussa kohteessa olevien vesiekosysteemien hyvinvointi on mahdollista turvata. Huolellisella kartoituksella ja tontin toimintojen järkevällä suunnittelulla ja sijoittelulla sekä tarvittaessa suojavyöhykkeitä hyödyntäen voidaan estää rakentamisesta vesiekosysteemeille aiheutuvia haittoja. Tonttikohtaisessa suunnittelussa kiinnitetään huomiota myös suunnittelukohteen ulkopuolisiin ja siihen rajautuviin vesiekosysteemeihin. Niiden säilyminen pilaantumattomana on varmistettava esimerkiksi riittävillä suojavyöhykkeillä ja selkeillä ohjeistuksilla rakentamisen ja kunnossapidon työselostuksissa. Rakentamis- ja kunnossapitotöissä on tiedostettava toimenpiteiden mahdolliset haittavaikutukset oleviin vesiekosysteemeihin. Siksi kohteissa, joissa itsessään tai niiden lähellä on vesiekosysteemejä, laaditaan rakentamisen ja kunnossapidon vesien hallintasuunnitelma. Suunnitelmassa otetaan huomioon pinta- ja pohjavedet sekä hulevedet sisältäen rakennusten ja rakenteiden kuivatuksen vedet ja jätevedet rakentamisen ja kunnossapidon aikana. Tavoitteena on, että työmaa tai tehdyt työt eivät aiheuta ympäristölle vahinkoa, kuten kiintoaines- ja haitta-ainekuormaa vesiekosysteemeihin. Suunnitelmassa on ohjeistettava myös rakentamisen tai kunnossapidon aikana pilaantuneiden vesiekosysteemien kunnostaminen. Vesiolosuhteiden vaalimiseen tähtääviä toimintaperiaatteita ovat tulva-alueiden säästäminen rakentamiselta, vesiekosysteemien suojelu ja kunnostus, hulevesien hallinta, vedenkulutuksen vähentäminen kasvillisuusalueiden hoidossa sekä vesialtaissa ja rakenteissa. Seuraavaksi käydään läpi yleiset tavoitteet ja toimintaperiaatteet kustakin kohdasta. Eri viheralan toimijoille määritetyt tarkemmat toimintaperiaatteet löydät toimintamallista. Ensimmäisenä toimintaperiaatteena on tulva-alueiden säästäminen rakentamiselta. Tavoitteena on turvata rakentamattomien tulva-alueiden ekologiset toiminnot, kuten veden varastointikyky ja suodatus, sekä tulva-alueiden ylläpitämät elinympäristöt. Tavoitteena on myös vähentää maankäytöstä ja rakentamisesta aiheutuvia haittoja alueilla, joilla tulvien todennäköisyys on suuri. Yleisiä toimintaperiaatteita tulva-alueiden säästämiseksi rakentamiselta ovat: ei sijoiteta uutta rakentamista tulvavaara-alueille. Rajoitetaan tulvavaara-alueille osoitettua rakentamista tai muuta häiriötä aiheuttavaa toimintaa. Suunnitellaan uudet toiminnot niin, että ne säilyttävät entisellään tai lisäävät veden varastointikykyä sekä parantavat veden laatua. Suunnitellaan uudet toiminnot ja rakenteet tulvan kestäviksi. Ei heikennetä tulva-alueen nykyistä ekologista tilaa tai kasvateta tulvariskiä. Toisena toimintaperiaatteena on vesiekosysteemien suojelu. Tavoitteena on suojella vesiekosysteemejä ja niiden ylläpitämiä elinympäristöjä sekä turvata ekosysteemipalvelut. Yleisiä toimintaperiaatteita vesiekosysteemien suojelemiseksi ovat: ohjataan maankäyttöä alueille, joilla rakentaminen ei haittaa vesiekosysteemien toimintaa. Määritellään suojavyöhykkeet. Turvataan kokonaisvaltaisesti vesiekosysteemien hyvinvointi. Laaditaan kunnostussuunnitelmat huonokuntoiseksi luokitelluille vesiekosysteemeille. Kolmantena toimintaperiaatteena on vesiekosysteemien kunnostus. Tavoitteena on edistää vesiekosysteemien toimintaa sekä turvata kalojen ja muiden vesieliöstöjen elinympäristöt.
Yleisiä toimintaperiaatteita vesiekosysteemien kunnostamiseksi ovat: palautetaan vesiekosysteemien toimintakyky ja eheys. Kunnostetaan kohde huomioiden kohteen aikaisemmat olosuhteet. Poistetaan vesiekosysteemeille vahingolliset kemialliset ja biologiset stressitekijät. Ennallistetaan tai otetaan uudelleen käyttöön prosesseja, jotka edesauttavat vesiekosysteemien kehitystä kohti osittaista tai täydellistä palautumista. Neljäntenä toimintaperiaatteena on hulevesien hallinta. Tavoitteena on hallita rankkasateiden ja kaupunkitulvien haitallisia vaikutuksia, edistää luonnonmukaista hulevesien käsittelyä, vähentää taajamissa ja tiivistyvissä kaupunkirakenteissa muodostuvia hulevesiä ja niiden aiheuttamia haitallisia vaikutuksia, ylläpitää alueiden vesitasapainoa ja hyvää vedenlaatua, tehdä hulevesien luonnonmukaisista hallintajärjestelmistä viihtyisyyttä lisääviä, näkyviä ja esteettisesti korkeatasoisia. Yleisiä toimintaperiaatteita hulevesien hallintaan ovat: otetaan käyttöön ratkaisuja, jotka vähentävät hulevesien syntyä. Ylläpidetään alueiden vesitasapainoa ja hyvää vedenlaatua hulevesiä viivyttämällä sekä ohjaamalla valuntaa. Käsitellään hulevedet luonnonmukaisesti. Hyödynnetään hulevedet alueen viihtyisyyden lisäämiseen samalla kun ne otetaan vastaan, johdetaan ja käsitellään alueella. Toteutetaan alueen käyttäjälle näkyviä ja saavutettavia hulevesien hallintajärjestelmiä ja rakenteita. Viidentenä toimintaperiaatteena on vedenkulutuksen vähentäminen kasvillisuusalueiden hoidossa. Tavoitteena on säästää vesivaroja, vähentää talousveden, luonnonmukaisten pintavesien sekä pohjavesien kulutusta kasvillisuusalueiden hoidossa, vähentää energian käyttöä, vähentää kunnossapidon kustannuksia, hyödyntää hulevesiä kastelussa. Tavoitteet koskevat vakiintuneiden kasvillisuusalueiden hoitoon käytettäviä vesivaroja. Tilanteesta riippuen tavoitteena voi olla kastelun vähentäminen, kastelun merkittävä vähentäminen tai kastelun lopettaminen kokonaan kasvillisuusalueilla. Yleisiä toimintaperiaatteita vedenkulutuksen vähentämiseen kasvillisuusalueiden hoidossa ovat: hyödynnetään kastelussa alueella kerättyjä ja viivytettäviä hulevesiä sekä harmaita vesiä. Lopetetaan kasvillisuusalueiden kastelu kokonaan. Vähennetään veden kulutusta merkittävästi tai kastelu lopetetaan kokonaan. Rakentamisvaiheessa kastelussa hyödynnetään vain seuraavia vesilähteitä: talteen otettu hulevesi, uusiokäytetty vesi, kierrätetty jätevesi, kierrätetty harmaa jätevesi, julkisen sektorin puhdistamaa ja toimittamaa vettä, joka on tarkoitettu erityisesti muuhun kuin talouskäyttöön. Kuudentena toimintaperiaatteena on vedenkulutuksen vähentäminen vesialtaissa ja rakenteissa. Tavoitteena on säästää vesivaroja, vähentää energian käyttöä, vähentää kunnossapidon kustannuksia. Yleisiä toimintaperiaatteita vedenkulutuksen vähentämiseen vesialtaissa ja rakenteissa ovat: vältetään talousveden käyttöä vesialtaissa ja rakenteissa. Vähennetään luonnonmukaisten pintavesien käyttöä vesialtaissa ja rakenteissa. Noudatetaan soveltaen toimintaperiaatetta 1.5. Kaikissa toimintaperiaatteissa noudatetaan kansallista vieraslajistrategiaa vieraslajien käsittelyssä. EU:lle haitalliset ja kansallisesti haitalliset vieraslajit ja karanteenin tuhojat on lueteltu vieraslajiportaalissa. Lopuksi katsotaan tarkemmin yhden toimintaperiaatteen kohdalla, minkälaisia ovat eri toimijoille suunnatut ohjeet. Vedenkulutuksen vähentämisen tavoitteena on vesivarojen, erityisesti hyvälaatuisten pinta- ja pohjavesivarojen ja talousveden säästämisen lisäksi vedenkuljetuksiin kuluvan energian sekä kunnossapidon kustannusten vähentäminen. Vakiintuneiden kasvillisuusalueiden kohdalla tavoitteena voi olla tilanteesta riippuen kastelun vähentäminen, merkittävä vähentäminen tai jopa siitä kokonaan luopuminen. Usein toimintaperiaatteet tilaamisen vaiheessa liittyvät suunnittelijoiden ohjeistamiseen, tavoitteiden määrittämiseen hankkeen eri vaiheissa, rakentamisen ja kunnossapidon ohjeistamiseen vaihtoehtoisiin ratkaisuihin.
Suunnittelijoille on useimmiten pisin ohjelista. Strategioiden ja ohjeiden noudattaminen on lähtökohta suunnittelulle, tässäkin. Noudatetaan suunnittelussa alueelle laadittua hulevesiohjelmaa tai strategiaa. Suunnitellaan kasvualustan rakenne ja materiaalit siten, että kasvualustassa on riittävä vedenpidätyskyky. Suunnitellaan kasvillisuus siten, että se menestyy rakentamisen jälkeen luontaisella sadevedellä ilman kastelua. Suunnitellaan kasvualustojen pinnat siten, että ne eivät jää haihdunnalle alttiiksi. Käytetään suunnitteluratkaisuja, jotka eivät vaadi pysyvää kastelujärjestelmää. Suunnitellaan väliaikaiset kastelujärjestelmät siten, että kasvillisuus on jaettu kastelutarpeiden mukaan eri kastelupisteisiin. Käytetään kastelujärjestelmissä hyötysuhteeltaan tehokkaita kastelulaitteita. Suunnitellaan kasvillisuusalueen istutusajankohta paikalliset olosuhteet huomioon ottaen. Suunnitellaan kastelu siten, että hyödynnetään esimerkiksi lähialueen harmaita jätevesiä tai talteen otettuja hulevesiä. Toimintaperiaatteet tai toimenpiteet rakentamisvaiheessa ovat seuraavanlaisia. Istutetaan kasvillisuusalueet kullekin kasvilajille suotuisana ajankohtana ottaen huomioon paikalliset olosuhteet. Hyödynnetään kastelussa lähialueen harmaat jätevedet, talteenotetut hulevedet tai muut sellaiset. Tehdään kasvualustojen kattaminen suunnitelma-asiakirjojen mukaan. Kastellaan ajankohtana, jolloin vedenhaidunta on pienintä. Kastellaan kasvit istutuksen yhteydessä huolellisesti. Hyödynnetään kastelupainanteita. Käytetään kasteluvälineitä, jotka ohjaavat veden tehokkaasti kasvillisuuden juuristolle. Ja lopuksi osittain samoja kuin rakentamisen vaiheessa. Toimintaperiaatteet tai toimenpiteet kunnossapitovaiheessa. Ajoitetaan kastelu hoitoluokituksen kasvupaikan ja kasvilajien vaatimusten mukaan. Huolehditaan kastelujärjestelmien toimintakunnosta. Hyödynnetään kastelussa lähialueen harmaat jätevedet, talteenotetut hulevedet, jäädytysvedet tai kondensoituneet vedet. Huolehditaan katekerrosten riittävästä paksuudesta. Kastellaan ajankohtana, jolloin vedenhaihdunta on pienintä. Kastellaan kasvit huolellisesti. Käytetään tihkukastelujärjestelmää tai muita kasteluvälineitä, jotka ohjaavat veden tehokkaasti kasvillisuuden juuristolle. Tässä vielä kokonaiskuva vesiolosuhteiden vaalimiseen liittyvissä toimintaperiaatteista. Kesitoimintamalli ei oikeastaan ole koskaan valmis. Tarkoituksena on, että toimintamallia ja ohjeita sekä työkaluja ylläpidetään jatkuvasti tiedon ja kokemusten karttuessa. Toimintamalli on koottu raportiksi, jossa aineisto esitellään mahdollisimman laajana. Lisäksi malli on viety verkkosivustomuotoon. Jatkossa on tavoitteena luoda kriteerejä, joilla voidaan punnita eri vaihtoehtoja ja arvottaa niitä keskenään. Lisää kesytietoa ja materiaalia löytyy Viherympäristöliiton ja kesyhankkeen verkkosivuilta. Lisätietoja saa myös Viherympäristöliiton pääsihteeriltä Seppo Närhiltä. Kiitokset mielenkiinnosta.